Карелан Двепсен Киелен Санасто комиссиен вози певия васте, меян тоймитей Ольга Огнева, пагежутте Санасто комиссиен энзимешту руода юа, венан Карелан азиен тиедее, опаста юа, да киендее, Валентина Карекинуа. Хей санали комиссиен энзимежас руода лойс да тулоксис. Тервех, Валентина Ивановна. Тервех, Ольга. Миксы боли перусты ту теме Карелан Двепсен Киелен Санасто комиссии. Там ли шимысты айкуашилын, коша алатыттих эрдвиттуа Карелан Киелерді. Оли кайки мусі муут окши елемэші, пителюютуа Карелайсия ваштанихи, йотта кевтуашиде Киелерді ихан тэвэшэм яреші. Сендах оли пятитту, йотта шопашуш яткуис шимысына мимма нюкуайкани Киели он, пителюати шимысия шанаштуя, шейлюттуа ванха шанашта панаши järjestö. Та кекши та луадия кихиттуа уута шанаштуа, кумпани оли тарпехена юшти сих айках. Кетбо олдих санаста комиссия нензимезет рода и отпач сину. Енши мезе натуришина Лиза Харитонова, хианули вепсян киелен асиантунтия. Тащита тули Людмила Федоровна Маркиянова, хианули ливин карелайни. Мьетулин хейна куналуша, как штугат вутена ваштасинне рода, якши венан карелан муртехен кера. Куй бы мені теян рода? Кансалитус политисен комитетан тилоиста авати уши осашту. Та сіло ли мейте колме хенки, кумпасте руатти палкалле. Вайн си тю ей järjestюн вайн мян руавалла. Мю, яка хіні руатоме кекшиме, луатиме, löysime шеммасі ihmisiin, кумпасте тулти хмеле шеммасі työjoukko, jotta sitä мю руатоме. Вайн хейен кералле мі руавайн оман työryhmän кералле, Людмила Федоровна оман, та Лиза оман työryhmän кералле. Meidän tehtävänä oli keksiä se sanasto. Ja tämä on ensimmäinen sanasto, joka on missin tulos. Tämä on Ludmila Fjodorovnan luotima, bylletieni numero 1. Ja tässä on semmoista sanastoa, kumpa on lingvisti, niin kuin tätä terminoa. Tässä on 700 termiä. Minä aloitin samassa koulusanastosta. Se koulusanasto tuli tämmöisenä pienenä bylletienina. Tätä pitää sanoa, että tämäkin pieni kirja oli semmoisena suurena apuna se olisi luojittu niin kuin opastajien tilauksesta, sen takia kun sanakirjoja vielä ei ollut tavallisia, tai kun aloitettiin opastua kieltä koululuissa, varsinkin siellä piirilöissä, ei ollut vielä valmiita koulutettuja karjalan kielen opastajia. Pyritettiin karjalan kieltä opastamaan aineopettajia opastajia, kunpa se tulti hitsi karjalaiset, että hyvin mielellään suosutti. Hyvin opastettiin niin, miten hyvin tiedettiin itse. Tai jotta siitä se kieli ei tulisi niin monimuotoinen, tarvittiin tätä justiin koulusanastua. Mitä ielleen olet tolodinut? Flora tai fauna sanastua. Se oli semmoista mukavaa, että me päätimme niin, jotta me emme pieti vain siihen, että mitä juoksuu tässä Karjalan metsistä, mitä elukkoja me tiedämme, tai mitä kasvaa metsistä tai kylistä, jotta myötämme leveämmäksi sen sanaston. Ja kun sanasto on luotima, niin siitä me rupesimme katsomaan, että me monia juttuja emme tiedä. Jotta kun otamme nämä venäläiset kaikki elukat, Venäjän nimiset, nehän edetään vaikka missä Afrikassa tai missä, niin meidän pitäisi ruveta ajattelemaan, että mistäpä me löydämme sitten nämä vastineet. Meillä tuli pakina Ontratasta. Ontratas on semmoinen uusi niitä aikoja, ilmestyi Karjalassa ja siellä 60-luvulla. Ja niitä siellä aina ei vienan Karjalassa, niitä oli jo niin näin, jotta ne rannat ihan vilisi niistä kontratoista. Ja niistä tuli rahvahalla ihan nostuu tuonne, ja jauhuttiin verkkoja, revitettiin verkkoja, siinä tartuttiin ja tsesnittiin itse. Ja ensin rahvas ei tiedä, miten niin kerran ruota. No sille ei ollut ensin nimiä. Sitten rupesin ajatella, että kun se on venäväksi Andatra, tai katsomaan latinanimisessä sanassa on samoin sana andatra, niin siitä rupesimme kyselemään, että miten me siitä kylissä sanotaan. Sitä sanotaan ontratta. Tai myön niin ajattelin, että se niin on. Tai kun rupesimme siitä käsittelemään, niin tuli ilmi, että Vuokniemessä toisen kylän osassa, kumpani on Lammasjärven ranta, se ei ole ontratta, se on ontippa. Työryhmässä oli sulopiatelo. Hän oli ihan ammatillinen metsämies, niin hän sanoi, että eikö mitäs. Senhän voi vaikka Teppanaksi tai Iivanaksi, ken miten tahtoo. No virallinen, niin sille pitää olla kuitenkin ontratta. Tässä on lahkniigaiset, kun on pandu muiset uudet sanat, kuten me ei ollut, sanoi nemis. Me luotimme tämmöistä yhteiskunnassa poliittista sanastua. Tämä oli semmoista vaikeaa, sen takia kun niin monia vuosia kieli ei ollut kehittynyt. Elämä siirtyi eteenpäin, politiikka muuttui, yhteiskunnallisessa elämä muuttui. Ja sitten ei tarvittu kylässä paistia, miten paistia. Heidän sitä riitti pakinaksi.
А kun sitä ruvettiin ajattelemaan, että jos niin kun se kieli kehittyy, sitä ruvetaan käyttämään. Siellä ei riitä sanoja. Ja siitä oli ajatus siitä, että kun me luemme nämä pohjaksi nämä pienet sanakirjat, niin näistä tulee sitä suuren sanakirjan pohja. Paitsi sanasta luendua, teidän kysyttiin auttua toisessa kirjoitoluissa. 2006 vuotena myös saimme sellaisen niin kuin Karjalan hallinnon tilauksen, jotta meidän piti tiijustua, että panna kunto, tarkistua kaikki kylien nimet. Jos ajatellaan, että kaikki ihan tavalliset nimet kaikilla ollaan tuttavat, a miten ne on pantu dokumentiloihin, niin se on toinen asia. Tätä ruotua luettiin sekä me karjalaiset, että meillä Fedron kanssa lepsalaiset. Sitten pitää mainita, että termikomissiolla oli silloin semmoinen suuri arvo, jotta kun alettiin luettiin oppikirjoja, oli lehti karjalan kielellä. Meidän puolella käännytti ihan usein. Ja siitä oli semmoinen, että kun tässä on jotain ihan esimerkiksi tämän Vienan Karjalan oppikirjan, niin tässä oppikirjassa se oli ihan niin, että me keräytyimme, mitä me lukimme. Sitten me näkimme, että onko tämä ihan niin kuin sen säännöksen puolesta ihan oikein hyvä, onko sen kieliset ne kaikki jutut oikein, tai me johdattimme tai korjattiin. Niin siitä siinä sanakirjassa piti olla semmoinen merkki, jotta tämä kirja on hyväksytty painettavaksi komission niin kuin luvasta. Alussa teillä oli kolme palkurodajoa, ketrotti alallisesti, teillä oli suuri joukko auttajoa. Sitten tämä sanasta komission rodo muutettiin, heitettiin palkojen maksandu. Ja nyt jo tännessä sanasta komissio kuulujat, rota oman varsinaisen pelmeisen rovon lisäksi. Kuinka sinun mielestä tämä muutos vaikutti sanasta komission rodo? Kun komiteetta muuttui ministeriöksi, tai kun tultiin uudet herrat, kun mitä uusi pie, sitä uusi mieli. Ja siitä meitä kerättiin ja meitä sanottiin, että nyt työ olette jo ministeriön ruotajat, että mikä nämä komissit olemme tässä ministeriön tiloissa, jotta työ, että voi jatkoa tätä työtä näin kuin työ jatkoi ennen sen tähden, kun teillä on jo uudet tehtävät, uudet hommat, että teille ei tule aikaa ruotua. Me kuitenkin jäimme siihen komission ruotajaksi, no semmoisen aikaa, jotta kun se teillä on töissä. Ihan on ikävä, että se oli sitä aikaa, jotta kun se niin hyvin järjestyi, että se niin hyvin alkoi matata, että se oli suurena apuna, niin ei annettu sitä kehittyä jollain. Minä ajattelin, että ei tahottu, ei ollut semmoista ymmärrystä. Tässä semmoisena sammo. No hyvä, kun se nyt rahvas suosutaan kuitenkin kirjoittamaan, että lukomaan työn lisäksi ilmaisiksi semmoista työtä, että no jatkuuhan se työ, miten jatkuu. A kun olisi palkallinen ihminen, kumpa ne istuista ruotaisi, tai siitä oli, sehän olisi suunniteltu semmoinen työ, että mitä me nyt ruomme, että hänellä olisi aikaa etsiä, että hänellä olisi muuta hommaa kuin se. Ja mä en tiedä, kuin olisi äijä hyötyä jo luettu ruotto karjalan kielen tai lepsan kielen hyväksi. Спасибо, Сури, синул пагина, синун родолойс, куда ми нюгио ядки та нюгио зет родаят. Спасибо, тейлиги, хювят рахвас, качон дуа да Питкен пагинан Валентина Каракинан ке озотам мотулиян колман пиян кахтас кюмменес неллендену пейвенну ораскуду омен сильмен программас поли кюммене хуандесту.